No, ei se aina ole vaan siitä kiinni, että vaikka olisi rahakin, niin välttämättä sä et tarvii hienoa venettä. Sulla on ehkä toinen vene, millä sä teet pitempiä reissuja, sit sä haluat yksinkertainen ja helppo vene, ja silloin tää on just se oikea. Et ei se välttämättä ole niin, että se on ne, jotka, jolla ei ole mahdollisuuksia, vaan tämmöistä venettä on kyllä tarkoitettu jokaiselle. No nyt jos laittaa tän siihen, niin kyllä siinä, jos haluaa laittaa webasto tähän, niin silloin sä pystyt pitämään tämän lämpimänä, kyllä tämä, koska ei se siitä karkaa. Nyt tämä on niin kuin yhteysvene tai kalastusvene tai ihan vain yleisvene. Ja tarkoitus on tässä sitä, että täällä ei ole mitään ylimääräistä ekstraa. Ei ole knaappiakaan, vaan sitä sä tilaat itse, jotta kalastajat ei halua knaappia, koska ne on vaan tiellä. Ja sitten jokainen laittaa mitä haluaa ja ne saadaan sitten tehtaalta tilattu tai sitten itse asentamalla. No, siinä se just on, että täällä ei ole paljon mitään muuta kuin se on se moottori ja sitten tietysti monta haluaa se plotteri siihen, koska sä haluat navigoida ja se helpottaa sun elämää. No tää moottori on ensinnäkin, tää on kaksitahtimoottori, eli siinä on vääntömomentti heti alusta kun lähdet liikkeelle, eli plaaniin lähdössä. Tää moottori on nytten 50 moottori, tähän voi laittaa myös 75, mikä on sitten tietysti vähän tehokkaampi, mutta tämä vene on malliltaan semmoinen, että siinä ei tarvitse isoa moottoria. Ja tämä hintapaketti nyt on 25 000 euroa tämmöisellä moottorilla, eikä 50-sellä. Sitten jos sitten haluaa 75, niin sitten on muutama tonni lisää. Ja niin kuin nähdään täällä, niin meillä on niin kuin 4 venettä esillä ja se on just se, että on ollut kysyntää ja ihmiset haluaa yksinkertaista ja helppoa venettä myös. Ei tarvitse aina olla hienointa ja kallista.